Ja noin käytiin karkaavuuden selostajatasteiden puolustumattomiin ja juuristusteistavat alkavat. Ja me saadaan noin 20 minuutin päästä sitten tietoa siitä, että miten siellä tehtävä. Tässä koko ajan, elikkä Neliisa Tulla, KV1:n Ulrika Uotila ja kaksi Paimio-joukkuessa tässä näin. Paimio-ratti 2, Jaana Röytiö ja Paimio-ratti 1-joukkuessa Elisa Dresen näin. He olivat tässä pienessä letkassa, eli KV:lla kärkeen 5.42, Paimio-rattilla 5.52 ja 6.01, eli aika iso vauhtia niin seuraavalla osuudella myös, ja nyt ennakkosuosikki joukkueesta MS Parma saapumassa vaihtoon. Mä haluaisin katsoa.
Kiitos! Metsälä on bummaa. Mitä on näin? Hyvä Valtemar! Hyvä Valla! Lähettää matkaa Kari Laineen ja Kari pääsee. Ei tarvi. Ihan turhaan kai. Pääsee yksinään. Verkka on siinä samassa. Viemää letkaa. Tuo takka ja valetka tulee puolen minuutin päästä. Tuormieltä kyllä. Tänään ehdottomasti. Roviko oli sammuttanut lampu vai? Kyllä mä luulen, että tää oli tarvinnut tuolla metässä kuitenkin. Kato, on se. Martti tuli. Minuutti. Martti on ihan Martti. Kova jättä. Hyvä Martti! Martti! Saamme varmasti vielä kommentin. Nostatko ton kaanan, kun pidän elhaitsen vaan? Nostatko sen sen kaanan tuosta? Vielä antoi lisäpainoa lihavalle miehelle selkään. Mulla on se 2 kilon keppi selässä. Se on se isoi. Oh. Tämä on se vanha maa. Jani Myllerinen, MS Parma tulee näin valon loppusuoralle. 7. 2.20 viimeisellä rastilla ero kärkeen. Korjan 8. Panettiin Novikovin tänne kuuluttamaan. Congratulations. How was race? Kiitos. Siinä poikattamaan karkuun pimeällä lampulla varsin hämärässä sanoisin, että ihan kunnioitettava suoritus. Kyllä, eli olisikohan tullut vielä enemmän karussa, jos olisi lampu toiminut. En tiedä. Rassi Magdalen ja nyt ei jostain syystä sijaa näytä. Turun metsäkävijöille ei sijaa näytä, mutta Sami Hämälistö tuli siinä ihan Kalenin kanssa samaan aikaan ja he olivat sen 3.40 kärjessä. Sitten 10. tai 11. Tume 2. Jari Ikäheimonen tai tulee paraikaa loppusuoraan. Rykmentti 3. Jarno Parkkinen, Parma 2. Juha Peltola, Parma 3. Pekka Lappila, Delta 4. Jatka Mettälä ja Kalevan Ratti. Vasta siellä 27, Jan Prohakka jäänyt 7.21, joten aivan optimaalisesti ei Kalevan Rastin viesti ole alkanut kakkosjoukkueen. Kalevan Rastilla toiselle osuudelle Simo Martoma lähtee aikamoiselta takajasemalta, kuten lähtee myös Anginiemen ankkurin ykkösjoukkueen Maxim Davidov. 7.35 on ero, joten Kalevan Rasti ja Angeniemen ankkuri aika isolta takaa jo matkata joutuvat kakkosuudelle lähtemään. Kalevan Rasti kakkosjoukkue, joka on kokonaisuudessaan raudan luja, on toki mukana aivan tiukimmassa kärkikamppailussa kuin vaihtoi siellä 2. Ja nyt näyttää siltä, että saatiin tämä kakkosuuden keskiseuranta toimimaan myöskin tänne kuuluttamoon, ja Deltahan on ajattu kiinni Antti Nurmosen toimesta, ainakin lähestulkoon. Tämä tuli mua vastaan. Joo, mutta en mä niinku pitkään ole, kun mä olen vaan seisonut, että mä sain sen kiinni. Sitten siinä kolmosessa juokset taas mun, sä juokset sit siitä mun ohi. Meniks sä liikaa sinne mäkeen? Sinne jatkuu aika, okei, sulla ei ollut se piste kumppanissa.